No niin, hei vaan kaikille. Ja tosiaan DIMMI-hanke, digitaaliset menetelmät nuorten positiivisen mielenterveyden tukemisessa, tämmöisellä aiheella mennään. Ja tämä hanke on paitsi Kajaanin ammattikorkeakoulun, myös DIAK Oulun hanke, ja me ollaan vähän jaettu näitä työpaketteja sitten keskenämme. Ja kohderyhmänä meillä on 16-29-vuotiaat nuoret Kajaanissa, Sotkamossa ja Oulussa. Ja semmoinen iso tavoite tällä hankkeella on tukea nuorten elämänhallinnan taitoja, voimaannuttaa nuoria selviämään semmoisista jokapäiväisistä haasteista ja vahvistaa sitä positiivista mielenterveyttä. Ja miten, niin tuottamalla digitaalisia menetelmiä uusiksi työvälineiksi sinne nuorten parissa toimiville. Ja mitä digitaalisia menetelmiä? Tämmöinen neljä tehtäväpakettia meillä on tässä hankkeessa ollut. Aletaan olla siellä hankkeen loppupuolella nytten. Aloitettiin tuossa 2018 vuoden alussa ja nyt niin kuin elokuun loppuun tässä vielä mennään. Tästä elämäni pelistä mä ehkä puhun nyt eniten, koska mä sen puolen asiantuntija tässä olen. Eli lähdetään sillä ensin liikkeelle. Pikkusen sitten näytän, mitä muuta hankkeessa on tehty, eli vertaisystävätoimintaa. Sitten meillä on ollut tämmöinen mindfulness-paketti ja asiantuntija ja vertaistuen somekanavat sitten neljäntenä. No, tämä elämäni peli, se on muuten tulossa nyt julkaisuun tämän kuun lopussa toivottavasti, ja tulee sitten ihan jakoon tuolta pelikauppojen kautta. Se on ilmaiseksi sieltä sitten ladattavissa, että tämä nyt jo tässä vaiheessa tiedoksi. Eli me on lähdetty siitä, että pelit voi olla tämmöinen uudenlainen tapa tavoittaa nuoria, ja tässä hankkeessa sitten on jatkettu aiempaa työtä, mitä me Kajaanin ammattikorkeakoulussa on tehty, niin lähdetty tämän elämäni pelin viemään eteenpäin, ja lähdettiin nyt sitten niin kuin mobiilimaailmaan, eli se olisi siellä kännykän kautta tavoitettavissa. Ja tämä on tämmöinen visuaalinovelli, se on hyvin tämmöinen tarinallinen tapaus, ja lähdetään niistä positiivisen mielenterveyden lähtökohdista. Ja ne periaatteet siinä on ollut koko pelin suunnittelussa, että me tehdään sitä peliä nuorten elämänhallinnan tueksi ja toisaalta sitten välineeksi ammattilaisen ja nuoren väliseen keskusteluun. Ja pelin kehityksessä meillä on ollut mukana monialainen tiimi, eli ei pelkästään pelitiimi. Jo pelitiimi itsessään on monialainen, me siellä tarvitaan koodaria, graafikkoa, pelisuunnittelua, tuottajaa. Mutta meillä on ollut mukana sitten myöskin mielenterveystyön puolen osaajia, ja meillä on ollut mukana itse nuoria myöskin kertomassa, että minkälainen sen pelin tulisi olla. Ja tässä pelissä erityisesti nämä tarinat, ne on nuorten itsensä kirjoittamia, eli me lähdettiin semmoisilla työpajoilla liikkeelle, jossa nuoret pääsi itse kertoa tarinoita, ja sitten toisaalta myöskin pelisuunnittelijana oli nuori ihminen, joka sitten niistä tarinoista kokosi tämän pelin tarinat. Ja tavoitteena on herättää uusia ajatuksia tämmöisiin päivittäisiin päätöksentekoon ja ongelmatilanteisiin liittyen, mitä siellä nuoren elämässä voi olla. Ja sitten siinä pelissä kohdataan myöskin ne seuraukset, että mitä niistä päätöksistä sit seuraa. Semmoinen ehkä detalji voin tässä vaiheessa sanoa, että oli mielenkiintoista havaita, kun nuoret itse oli siinä tiimissä tekemässä, niin he aika paljon niin kuin rankkas pois semmoisia rankkoja tarinoita, joita me ehkä oltaisiin aikuiset haluttu sinne enemmän mukaan, kun me ajateltiin, että niiden kautta ehkä heräisi niitä ajatuksia ja muistoja jostain kipeistäkin tilanteesta, mutta ehkä se positiivinen mielenterveys kuitenkin, kun oli se teema, niin he itsekin nosti sieltä vaan semmoisia enemmän onnistuvia tarinoita mukaan. No, miten tätä peliä käytetään? Tähän on kehitetty toimintamallia yhteistyössä erilaisten nuorten parissa toimivien henkilöiden kanssa, ja tässä on löydetty 4 erilaista tapaa nyt tähän mennessä, miten sitä voi käyttää. Eli toki tämmöinen itsenäinen pelaaminen, että nuori pelaa itsekseen. Ja sitten jos on aikuisen kanssa, esimerkiksi vaikka kuraattorin tai psykologin, minkä tahansa kanssa on joku vastaanottotapaaminen, niin siellä voidaan keskustella sitten sen pelin teemoista, mitä ajatuksia se on herättänyt. Toisaalta sitten pelaaminen yhdessä aikuisen kanssa jossain tilanteessa, ja siinä voidaan niin kuin käydä sitä tarinaa yhdessä läpi keskustellen. Ja tämmöinen tuotiin esille, että sen kautta haluttiin rakentaa yhteistyötä ja sitten vahvistaa semmoista luottamusta, keskinäistä luottamusta sen pelaamisen kautta. Sitten ryhmässä pelaaminen, tämä ehkä sopii enemmän jonnekin vaikka koulumaailmaan, niin siellä semmoisena yhteisöllisenä ennaltaehkäisevänä toimintamuotona
Ja sitten oli vielä tämmöinen pienryhmä pelaaminen, että siinä pikkuryhmässä pelataan ja keskustellaan niistä valinnoista, mitä tehdään, niin siinä niin kun näkee, että mitä mieltä ne muut on ja saa toisaalta ehkä vertaistukea, voi kertoa omista kokemuksista ja ehkä nostaa keskusteluun vähän semmoisia herkkiäkin aiheita. Nyt se hyppäsi jonnekin pimeyteen. Joo. Ja tätä peliä on tässä kehityksen aikana pilotoitu eri vaiheissa, eli me on kehitetty sitä vähittäin ja aina testattu niitä versioita sitten nuorilla. Ja näitä pilotteja on sitten mennyt esimerkiksi nuorisotyöntekijöiden kautta sitten tuonne kentälle. Paljon ollut etsivän nuorisotyön ihmisiä meillä mukana. Ja sitten ne nuoret sieltä on löytynyt siihen sitten pelaamaan ja he on just näitä eri mallisia toimintamuotoja siellä käyttäneet näiden nuorten kanssa. Me on kerätty toki palautetta ja laadullista tietoa. Me on kehitetty peliä eteenpäin aina sen mukaan, että minkälaista palautetta me on saatu ja toiveita myöskin sieltä kentältä. Mutta sitten me ollaan tehty myös tämmöinen positiivisen mielenterveyden mittaus, tämmöinen lyhyt VEMWEPS, tuolla alhaalla lukee toi pitempi termi, niin mittaukset siinä alussa ja lopussa. Siinä on tietysti aina tämmöisellä kaavakemittauksella se, että no onko se peli vaikuttanut nyt mitenkään siihen tilanteeseen, onko elämässä jotakin muuta, voi paljon kyseenalaistaa sitä, mutta haluttiin nyt jotenkin edes mitata sitä, että onko tällä mitään vaikutusta. Ja sen aineiston käsittely meillä on nyt menossa, että tuloksia sitten on varmaan tässä kevään aikana täältä tulossa. Ja tosiaan se julkaisu on tulossa pian, että sekä Android- että iOS-laitteille tulee, että tulee sinne sovelluskauppoihin sitten tarjolle, ja koska hankkeella, ESR-hankkeella toimitaan, niin ilmaiseksi on ladattavissa. Semmoisia toiveita kyllä on tullut jo tässä vaiheessa meidän pilottipaikoista, että just ehkä niitä asiantuntijatkin kaipaisi niitä rankkoja tarinoita, mitä meillä alussa oli, niin sinne takaisin mukaan, ja mietitään, että mitä kautta me niitä sitten sinne saataisiin, niin ehkä se on sitten jatkohankkeen paikka tai joku, missä me sitten saadaan vielä edelleen kehitettyä, mutta saataisiin nyt tämä eka versio sitten tarjolle kaikille. No, mennään sitten eteenpäin näihin muihin tehtäväpaketteihin. Toinen semmoinen, missä itse olen ollut enemmän mukana, on ollut tämä mindfulness, tietoisuustaidot. Ja siinä on periaatteena ollut se, että me ollaan lähdetty kouluttaa niitä nuorison parissa toimivia mindfulnessin ohjaamiseen sitten siinä nuorten kanssa. Ja myöskin pilotoitu tätä toimintaa. Sillä on ollut hyvin erilaisia toimintatapoja. On pidetty niin kuin tämmöisiä one-to-one, yksilötilaisuuksia. Ja sitten on myöskin ollut ryhmäohjausta. Ja tätä on myöskin arvioitu tuolla samalla positiivisen mielenterveyden mittarilla sitten siellä piloteissa. Mutta sitten toinen, missä mä ehkä enemmän olen ollut mukana, on vielä tämä sisällön suunnittelu tämmöiseen tietoisuustaito mindfulness-peliin. Eli nämä kuvat, mitä tässä on, niin nämä on tämmöisiä ehkä tässä vaiheessa enemmän kuvituskuvia, koska me ei ole vielä päästy sitä ihan toteuttamaan, mutta on lähdetty suunnittelemaan peliä, jonka kautta me voitaisiin innostaa nuoria itsenäisiin tämmöiseen mindfulness-harjoitukseen. Niin kuin tässä on kuultu monessa puheenvuorossa, niin aina tarvitsisi jotakin tukea ja jeesiä siihen, ja varsinkin nuorten parissa, niin miten me saataisiin ehkä sitä rauhoittumisen hetkeä sinne aikaiseksi, niin voisi olla sitten se sovellus siinä tukena. Joitakin tämmöisiä löytyy, mutta ei peliä, ja me lähdetään ehkä enemmän mieluiten just sen pelin kautta, hyvin tämmöisen tarinallisen ja visuaalisesti nätin pelin kautta liikkeelle. Ja tässä on myöskin sama idea, eli juurikin nyt tänä keväänä lähdetään nuorten parissa sitten tekemään tätä suunnittelua yhdessä ja kysymään heiltä, että mitä sen pelin pitäisi olla ja miltä se pitäisi näyttää. Eli lähdetään työpajossa heidän kanssa yhdessä miettimään, että minkälainen se peli tässä ympärillä olisi, että se olisi kiinnostava. No sitten toi DIAC Oulussa on enemmän pyörittänyt vertaisystävätoimintaa ja miten se sitten on ollut digitaalista, niin siitä kohta vähän, mutta nyt ollaan siinäkin jo semmoisessa vaiheessa, että on saatu jalkautettua se tuonne muille toimijoille, että Kajaanissa esimerkiksi toi kulttuuripaja Marilyn on ottanut sitten se vertaisystävät toiminnan omakseen. Mutta siinä on hyödynnetty paljon somea. Siinä oli itse asiassa tämmöinen Instagram-profiili oli näillä vertaisystävillä siinä vaiheessa, kun niitä pystyi siinä hakemaan. Meillä oli ehkä semmoinen ongelma tässä, niin kuin varmaan monesti tämmöisissä on, että ystävää etsiviä oli enemmän kuin niitä vertaisystäviä. Että vertaisystävät sai koulutuksen ihan siihen kun lähtivät. Ja sitten kuitenkin niin kuin on saatu aika hyviä palautteita
sitten sekä näiltä vertaisystäviltä ja sitten näiltä ystävää etsiviltä tästä toiminnasta. Osalla se on ollut tämmöistä someystävyyttä, on saatettu olla eri paikkakunnillakin pietty yhteyttä eri välineiden kautta, mutta osa sitten on päässyt tapaamaan face to face ja tullut sitten ehkä siitä semmoista niin kuin reaalimaailman ystävyyttä myös mukaan. No vertaisystävyysverkossa, niin semmoisia asioita niin kuin tullut tässä esille, että se voi auttaa hallitsemaan stressiä, voi tuoda tämmöistä niin kuin tukea ongelmissa ja sairauksissa esimerkiksi. Kaikki jakaa sen auttajan ja autettavan roolin siinä. No sinne netti on helppo ja nopea mennä. Ja sitten ehkä helpompi hakea tukea asioihin, joita häpeää, niin vaikka alussa sen verkon kautta. No sitten viimeisenä asiantuntija- ja vertaistuen somekanavat. Ja tämä on myöskin ollut enemmän sen Diak Oulun heiniä. Ja tässä on tehty kysely nuorille keväällä 2019. Ja kartoitettiin näitä nuorten vertaistuen somekanavia. Eli mitä ne nuoret niin kuin tämmöisenä vertaistukikanavina oikeastaan käyttää. Tässä vastasi 78 nuorta kyselyyn. Enimmäkseen Oulusta, sitten jonkin verran Kajaanista ja muilta paikkakunnilta. No, ihan näitä tuttuja somekanavia täällä paljon on. Eli WhatsApp, Instagram, Snapchat, Facebook ja YouTube oli suosituimpia. Mutta sitten tuli tämmöisiä vähän niin kuin pienempiä ja ehkä osin uudempiakin juttuja. Eli tämmöisiä mainittiin kuin Demi, Steam, TikTok, Discord ja Yodel. Eli jopa joka kymmenes nuori kokee saaneensa niiden kautta jotain vertaistukea. Ja sitten vain joka viides nuori kokee saavansa vertaistukea chat-palveluista. Ja sitten se oli jännäkään suomata, että nuoret vaikuttaa käyttävän eniten sellaisia vertaistuen somekanavia, joissa etupäässä kuitenkin toimitaan omalla nimellä. Että ne ei välttämättä ole niitä suosituimpia, missä ollaan anonyyminä, koska ei se ole ehkä sit niin uskottavaa heillekään. Joo, tässä tiivissä paketissa, mitä Dimmissä on tehty. Meitä voit seurata Instagramissa, Facebookissa ja meillä on tulossa loppuseminaari Oulussa 8.5. ja multa saa lisätietoja. Kiitos. Kiitoksia. Heräsikö teillä heti kysymyksiä ja kommentteja tähän esitykseen? Itse huomasin just tuon. Okei, sieltä otetaan. Joo, sieltä tulee mikki takaa. Moikka, Kiia Kluskov THL:ltä. Mä jäin kiinnostamaan toi tietoisuustaidot ja se pelillistäminen, ja mäkin haluan pelata sellaista. Se oli vasta alkuvaiheessa, mutta pystytkö se yhtään kertoa siitä niin kuin lisää, että mitä siinä tehdään tai mitä siinä tapahtuu, minkälaisia ideoita teillä on? Okei, joo. Mä voin kertoa sen perusidean, mikä on ehkä meidän niin kuin oma lähtökohtaidea, mutta me annetaan vielä niille nuorille tilaa, että me tullaan esittää ainakin kolme eri variaatiota, jota he voi sitten lähteä niin kuin myöskin miettimään eteenpäin. Mutta meillä on tämmöinen tietoisuuden saari-ajattelu siinä, että lähdetään tämmöistä niin kuin ehkä maagista maailmaa tavoittelemaan, joka ei ole niin reaalimaailma. Ja ne hahmotkaan siellä ei ole ehkä ihmisiä, vaan ne on ihan jotakin muuta. Ja tätäkin me tullaan nuorilta kysymään, että mikä olisi hyvä hahmo. Ja lähdetään sitten niin kuin semmoisena polkuna, steppeinä eteenpäin sitä. Ja ne mindfulness-harjoitukset tulee hyvin pieninä siellä alussa, semmoisina pieninä. Laitetaan se hahmo hengittämään, keskittymään hengityksiin tai kuuntelee ääniä. Ja samalla niin kuin ehkä me toivotaan, että se myöskin se pelaaja tekisi sen harjoituksen siinä niin kuin samalla. Eihän me voida sitä todentaa, ellei me laiteta jotain anturia siihen kiinni, mutta se on ehkä niin kuin liian kaukaa haettua tässä vaiheessa. Se olisi ehkä semmoinen tosi hieno ajatus sitten siellä lopussa. Mutta näin sitten edeten, niin tavallaan se pelaaja kasvattaa se hahmon resilienssiä siellä. Eli se ehkä kohtaa jotain vaikeuksia, siellä voi tulla myrskyä, siellä voi tulla jotain semmoista pelottavaakin siinä välillä. Ja sitten aina sillä mindfulness-harjoituksella saadaan tietyllä tavalla tasautettua ja palautettua se turvajärjestelmä käyttöön. Ja se resilienssi kasvaa ja pääsee kohti saarta. Ja mikä siinä saaressa, mikä me on ajateltu, että mikä siellä on se pointti, niin siellä olisi niin kuin muita pelaajia. Eli sun pitää ensin käydä tietty polku läpi, että sä lopulta niin kun tavoitat ne muutkin. Sä tiedät, näet, ehkä pystyt kommunikoimaan jollakin omalla kielellä siellä matkan varrella. Mutta sitten sä niin kun vasta saaressa ehkä niin kun tapaat ne muut, ketkä pelaa. Kiitos. Tämä on hyvä esimerkki siitä, että tämmöinen digisovellus saattaa päätyä ihan muuhun käyttöön, eli keski-ikäisen käyttöön tai vähän vanhemman kuin tuommoisen nuoren, mitä te olette alun alkaen
ajatellut. Onko teillä, ketkä niitä pelejä niin kuin käytännössä tekee? Onko ne teidän opiskelijat, jotka koodaa vai? Joo, no me on hankkeessa käytetty opiskelijatyövoimaa kyllä, mutta sitten niin kuin me on palkattu tiimi. Ja täytyy sanoa, että meillä on niin hyviä opiskelijoita tai valmistumia opiskelijoita, jotka on vasta niin kuin tutkinnon tehnyt, niin heitä on saatu sitten tiimiin mukaan. Että kyllä niin kuin tekijätkin on aika nuoria itse, menee ihan tuohon kohderyhmäporukkaan. Hyvä. Oliko muita ajatuksia, huomioita, kysymyksiä, kommentteja vielä yleisöstä? On muutamalla ihan hyvin aikaa. Oliko siellä, millaisia asioita ne nuoret niin kuin koki hyödyllisinä siinä elämäni pelissä? Et mitä sieltä, mitä hän on niin kuin kertonut, että mitä oivalluksia sieltä tuli? No se ainakin, että sen pelin kautta on pystynyt niin kuin keskustelemaan helpommin jossain. Me on aikaisemmin käytetty tätä enemmän tuolla niin kuin mielenterveystyön puolella. Mä en välttämättä puhu oikeilla termeillä, kun mä oon insinööri taustalta, ymmärtäkää minua. Niin siellä sitten niin tavallaan se nuoret antoi sitä palautetta, että kun pelissä oli joku heidän elämää koskettava, läheltä koskettava tilanne, niin oli helpompi ensin puhua siitä pelistä, pelihahmosta, ja sitten niin kuin viedä sitä keskustelua ehkä siihen omaan elämään. Ja sitten semmoinenkin tuli palaute, että oli kuulemma hauska tehdä juuri semmoisia päinvastaisia valintoja, kun tekisi omassa elämässä ja nähdä, että mihin se vie. Joo, kiinnostava havainto. Eli oliko sulla Anna mikki vielä? Ei. Eli tästä. Anteeksi. No niin, mä oon jo vakio kommentoija tähän. Onko tässä niinku ajatuksena, että jos täällä pelimaailmoissa jonkinlaista vertaistukea saa, niin se pelimaailma itsessään on riittävä virittämään ihmiset sellaiseen turvalliseen vertaistukiympäristöön, jossa ihmiset tietää, tai nämä pelaajat tietää tietyt normit, joiden puitteissa toimitaan. Eli riittääkö se torjumaan myöskin, vai onko tässä jonkinlaista kauhuskenaariota, että tämä vaan niin kuin tarjoaa uuden maailman nettikiusaamiselle tai vastaavaan? No en usko. No elämäni peli on ihan yksilöpeli, eli sitä pelataan vaan yksin, että siellä ei ole niin kuin, siinä ei ole tavallaan niitä muita pelaajia, eikä semmoista ehkä yhteisöä siinä ympärillä. Tuossa mindfulness-pelissä on se yhteisöllisyys ja sosiaalisuus siinä niin kuin tarkoitus rakentaa sisälle, että siellä on myös muut pelaajat. Me on mietitty kyllä siinä sitä kommunikaatiota, että me ehkä tehdään semmoinen kommunikaatiomenetelmä, joka ei ole ihan tätä kieltä. Se on jotakin muuta. En tiedä vastasinko, mutta kiitos. Otetaan niin kuin putkeen ne kysymykset ja sitten katsotaan, että ehdit vastata. Eli jos sanot siitä heti ja sitten toinen perään. Niin. Mulla oli ihan semmoinen kysymys vaan, että mitä näille peleille, siis sekä sinulle että edelliselle puhujalle, että mitä näille peleille tapahtuu sen jälkeen, kun nämä hankkeet on ohi? Että täällä on kuitenkin pelikaupassa ja edellinen oli web-sovellus, mutta olemassa kuitenkin, että ajatellen taas jälleen kerran tätä niin kuin meidän kansallista elinvoimaa myöskin siinä, että onko tässä niin kuin yrityksiä mukana, jotka sitten ehkä niin kuin jatkaa kehittämistä tai jotain sellaista, koska meillähän on nyt jo paljon semmoisia tutkimushankkeissa syntyneitä pelejä, jotka on sitten vaan niin kuin jääneet unholaan sen jälkeen, ja siihen on kuitenkin käytetty aika paljon yhteiskunnan rahaa, että siitä näkökulmasta niin kuin ihan kiinnostaisi tietää. Joo, kiitos, ja otetaan se toinen kysymys tosiaan perään. Mulla on lyhyt kysymys. Mä olisin vaan kysynyt, että millä tasolla se pelillisyys näkyy? Millä tasolla? Mitä tarkoitat? Tarkoitan, että onko se niin kuin, siis se tuskin on mikä Angry Birds-tasoinen, voisin kuvitella, että siellä lentelee mitään. Siis se pelillisyyden osuus siinä. Miten taitavia opiskelijoita sulla on siellä? No niin. Ilmaisia työntekijöitä. Joo, eli tästä jatkuvuudesta, miten pelit niin kuin pidetään elossa ja kehittymässä edelleen. Se on yksi haaste aina tämmöisissä projekteissa. Toki me Kajaanin ammattikorkeakouluna ollaan niin sitouduttu ylläpitämään sitä peliä vielä jonkun aikaa hankkeen jälkeen, että ne niin pysyy vielä toiminnassa. Mutta näissä on ehkä se haaste, että sitten jos se yritys joku haluaa siitä ottaa sen kopiin, niin sen pitäisi myös miettiä se kaupallistamispuoli. Eli mistä se tuo sen rahan. Ei mikään yritys ottaa sitä ylläpitoa ilman, että se saisi siitä kompensaation. Niin jos sen puolen niin kuin ratkaisee, niin sit sieltä löytyy kyllä niitä ylläpitäjiä. Mutta
meillä on niinku omakin intressi ja mielenkiinto näitä pitää yllä, ja ollaan tota Elämäni peliäkin eka versio kehitetty 2011, että olemme niinku aika kauan tätä pyörää vähän aina eteenpäin viety ja halutaan viedä yhä eteenpäin. Ja sitten millä tasolla ne pelit meillä on. Elämäni peli, se on visuaalinoveli. Mun mielestä graafisesti se on ihan kiva, ja meillä oli semmoinen peli, kaupallinen peli kuin Episode siinä niin kuin mallina. Ei se toki Episoden tasoinen ole, mutta kuitenkin niin kuin sinänsä niin näin testaajilta ja pelaajilta on tullut siitä ihan hyvää palautetta, että ei he niin kuin ole mitenkään sitä niin kuin ulkoasua tai tämmöistä niin kuin mollannut. Että oikeastaan sitä ehkä ne testaajat aika vähän on kommentoinut, näin sanos. Ja tästä mindfulness-pelistä niin mä ehkä odotan vielä enemmän semmoista niin kuin visuaalisempaa, ja niin kuin se todellakin on niin kuin peli edellä mennään, että saataisiin se kiinnostus heräämään siihen aiheeseen. Hyvä, kiitoksia Tanja.